No niin, perjantai-ilta ja mulla saunavuoro. Tossa jo saunoin, kyllä teki tosi hyvää. Näin arkiviikon jälkeen on se kiva, kun pääsee saunaan. Kerran viikossa edes täällä kaupungissakin. Mä oon vähän semmonen saunan ystävä, että minusta on niin mukava, kun pääsee välillä saunaan. Ehkä se johtuu siitä, kun lapsena, kun tuolla maalla asuin, niin siellä saunottiin aika useasti. Tosin nyt täällä kaupungissa nämä saunat ei ole kyllä yhtään samanlaisia kuin täällä on toi sähkökiuas, niin eihän siitä tule ollenkaan semmoiset löylyt, kun maalla tuli, kun puulla lämmitettiin, mutta kyllä tää nyt kuitenkin tekee ihan tosi hyvää, kun pääsee kerran viikossa saunaan. Mukava, että tämmöisiä vuoroja on täälläkin, kun ei omaa saunaa ole kuitenkaan. Kyllä se virkistää ja tulee niin syvä puhdas olo tämmöstä. Ja on se saunan jälkeen mukava, kun tämmönen Karjalakin tässä kajahti saunan päätteeksi, niin kyllä se teki ihan hyvää ja rentoutti, ettei tässä muuta kuin ajattelin nyt täältä ihan huvikseni tämmösenkin videon laittaa. Tämmösiä saunaterveisiä. No ei tää nyt ole kummosempi koppi, mutta ihan mukava täällä rentouttaa. Nyt on kiva viettää taas rentoa iltaa taas kotona ja silleen, niin ei tässä kummempia kuin hyvää illan jatkoa vaan muillekin.